Voi olla, että tämän videon julkaisuhetkellä me ollaan jo synnytyssairaalassa. Tai voi olla, että me edelleen odotellaan jännittyneenä täällä kotona. Kukaan ei tiedä. Käykää katsoa Snapista tilanne. Oli miten oli, niin nyt laskettuun aikaan on enää 3 päivää. Ja tällä videolla pääsitte näkemään vähän raskausmahavalokuvia ja siitä, millainen vauva me veikataan, että tuolta oikein tulee. Yeah! Mä oon Titta. Mä oon Thomas. Ja me ollaan Ikilomalla. Tervetuloa tänne näin Ikilomalla kanavalle. Tervetuloa tänne meidän kanavalle. Jos olet uusi meidän kanavalla, muista painaa sitä tilaa-nappulaa ja laita ilmoitukset päälle. Tällä viikolla me ollaan harjoiteltu omakotitalossa asumista ja tajuttiin, että mikä hemmetin nurmikko tuolla oikein on. Tuolla on tuollainen Amazonin viidakko, mikä pitää niinku käydä aina kerran viikkoa ajaa sileeksi. No käytiin jostain ruohonleikkuri ja mä ahkerana otin ensimmäisen leikkausvuoron. Mä lähden tästä nyt ruohonleikkuun hommiin. Meillä on siis ihan uusi ruohonleikkuri, tämmönen työnnettävä. Tässä on 1,5 hehtaaria melkein pihaa, että tekemistä riittää. Nyt mennään. Huomenta. Huomenta. Me ollaan aloitettu ruohonleikkuutalkoot. Tai mä aloitin viikko sitten. Ostettiin ihan uusi semmoinen työnnettävä ruohonleikkuri. Mä lauantaina sitä työntelin 2 tuntia ja sunnuntain 4 tuntia. Eli yhteensä meni 6 tuntia tämän meidän pihan ruohonleikkaamiseen. 6 tuntia. Ihan hirveä homma. Mutta sä ajelit myyriäkin siellä kumoa ja kaikkia niiden koloja. Niin, siellä on hirveästi myyrän koloja tuolta. Rikkaruohoja, vaikka mitä. Mm. No, sit me oltiin Kannusjärvellä 2 yötä ja tultiin takaisin. Se ruoho oli ihan yhtä pitkä kuin silloin ennen kuin mä aloin ajaa sitä. En tiedä, pitikö itkeä vai nauraa. Mm. Ja nyt se pitäisi taas ajaa. Ai taas 6 tuntia. Mm. Mitä meillä sitten tehdä? Ei kai sitä voi ajamatta jättää. Se leikkaaminen oli niin rankkaa. Siellä oli kaiken maailman lentäviä öttiäisiä ja niitä myyrän koloja ja ihan älytöntä. Onneksi sun iskä tuli tänne käymään ja pelasti meidät. Mm. Koska kun tällä menopelillä mä voin ilomielin hoitaa nyt tän nurmikon. Ihanan sileen nurmikko. Ding! Mutta nyt varsinaiseen aiheeseen, eli minkäköhänlainen vauva meille oikein mahtaa syntyä? Te voitte laittaa kommentteihin teidän omat veikkaukset, millainen se tulee. Nyt kun laskettu aika on tosiaan enää 3 päivää, niin me ollaan tosi paljon viime aikoina puhuttu, että minkäköhänlainen vauva täältä on oikein tulossa. Mm. Että miltä se näyttää ja minkälaisia luonteenpiirteitä sillä on. Me ollaan kumminkin todella erilaisia, eikö olla? Tämä on ei hirveästi, vaan vähän sen kumminkin. Vastakohtiin. Mm. Voiko sanoa vastakohtiin? Jollain tapaa. Mm. Niin kumman piirteet se ottaa? No, mitä sä luulet? Miltä vauva tulee näyttämään? Niin kuin sen ulkonäkö vai? Niin. Mä veikkaan, että sillä on mun silmät. Mä veikkaan myös, että sillä on ruskeat silmät. Mutta eikö lapsilla, vauvoilla ole eka, kun ne syntyy, niin siniset ja sitten ne muuttuu johonkin? Joo, taitaa olla. Mitäs muuta? Onko siinä sun hymy vai mun hymy? No, meillä on molemmilla aika iso hymy. Ja isot hampaat. Niin on. Se voi olla ihan kumpaa. Mä haluaisin, että se saisi sun hampaat. Mä veikkaan, että sillä on vaaleat hiukset. Mulla on ainakin ollut ihan valkoiset hiukset, kun mä olin pieni. Mä veikkaan, että täällä vauvalla on ihan valkoiset hiukset. Ihan kun mäkin muistaisin, että mustakin saattaa olla jotain lapsuuskuvia, missä mulla on ollut vaaleat hiukset joskus. No, tuleeko sille sun nenä vai mun nenä? No mehän ollaan nähty nenästä jo kuva. Muistatko? Jos sä nähdit sitä sun sukulaisen, niin sanoit, että se on ihan sun nenän näköinen. Sä mä näytin mun sukulaisen, se on ihan sun nenän näköinen. Eli kaikki näkee mitä haluaa. Mm. Nenä on nähty yhden kerran. Mm. Mut mun mielestä se oli vähän enemmän sun nenän näköinen. Mm. Miten voidaan tosta veikata? Että tuleeko se tyttö? Ei tästä voi veikata mitään. Ai nenästä? Nenästä. No joo. Mä oon kuullut myös, että lapset, jos ne näyttää äidiltään, niin on sitten poikia. Tää ei nyt perustu taas mihinkään muuta kuin mitä mä oon itse oivaltanut. No mitä muuta? Mitä muuta? Onko se pisamia niinku mulla? On, sillä on varmaan pisamia. Voiko sillä olla? Semmoinen australialainen iho. Mm-hmm. Mun suvuskilla on jotain semmosia niinku oranssihiuksisiakin ihmisiä. Vähän se olisi söpö. Mä veikkaan, tai mä haluaisin, että sillä vauvalla olisi sun korvat. Sulla on mun korvat? Menninkäiskorvat. Niinku haltijakorvat. Niin. Sellaiset legolaskorvat. Joo.
Okay. Se olisi tosi sepä. Mut mitä siitä sit tulee, jos siinä on sekoitus sua ja mua ja sit, en mä tiedä, sun nenä, mun korvat, sun hampaat, mun suu. Ja ruumiin rakenne. Ruumiin rakenne. Mä oon tämmönen iso ja vahva. Ito vahva. Minä olen heikko. Ja pieni. Ja pieni. Mä kyllä mahun mihin tahansa koloa. Se on hyvä. Niin kun sä annat jonkun rakosen seinästä, niin mä pääsen siitä. No, luuletko, että se vauvakin mahtuu? Niin, no jos se on perinnyt multa ton tommosen, niin sitten se voi tulla sieltä hyvin helposti. Sä puhuit jo synnytyksestä. Niin, synnytyksestä. Mitä sä tarkoitit? Mä tiiin. Että onko se pieni vai iso ja vahva? Ei, vaan se, että jos se on perinnyt multa ton, niin sittenhän se tulee sieltä silleen pum. Ai jaa. Okei, ne on ulkonäöllisiä juttuja. Mitä sä luulet, minkälainen se on sitten luonteen piirteeltä? Tai millainen se on niinku? Mä oon semmonen rauhallinen taiteilijasielu. No taiteilijasielu sä kyllä oot. Ja rauhallinen. Ja hidas. Hidas, joo. Hidas taiteilijasielu. Ja mä oon semmonen nopea ja supertehokas, ja teen aina kauhealla vauhilla kaikki jutut. Koska olet vahva. Mä luulen, että siitä tulee ehkä semmonen haaveilijataiteilija. Tai siitä tulee just päinvastainen. Se on ihan sama, mitä mä sanon, että nyt väritetään tätä värityskirjaa, sit se ei halua värittää yhtään. Mä luulen kyllä, että siitä tulee villi tai semmonen, sä oot kuitenkin semmonen koko ajan, niin ei ole vähän sen hyvällä tavalla seko. Mä en oo seko. Mä luulen, että siitä tulee just semmonen, nyt mennään tehdään ja mitään ei jaksa keskittyä. Mutta... se varmaan oppii noin kaikki äänet, mitä sä opetat sille. Mulla on joku, jolle mä voin esitellä mun kaikkia eläinääniä. No mä veikkaan ainakin, että siitä tulee positiivinen. Ja me ollaan molemmat itse semmosia positiivisia ihmisiä. Me ollaan tässä näin muutaman vuoden aikana niin kuin siivilöity kaikki negatiivinen energia ja semmoinen negatiivisuus pois. Mä luulen, että vauvasta tulee semmoinen luonnonlapsi, kun se kasvaa täällä luonnon keskellä ja Kannusjärvelle kun mennään, niin siellä on paljon luontoa. No luulet sä, että vauva tykkää matkustaa? Se riippuu varmaan ihan siitä, että kuinka paljon se matkustaa sit meidän kanssa. Jos ei se matkusta ollenkaan, niin sit sitä ei huvita matkustaa. Eli sen pitäisi aika aikaisessa vaiheessa tottua siihen, että niin voidaan mennä ja tehdä erilaisia juttuja. Mä niinku rakastan ja tykkään asioista, mistä mä tykkäsin ja rakastin, mitkä oli mulle tärkeitä, kun mä olin ihan pieni lapsi. Niinku kaikki Nintendo, Jurassic Parkit ja dinosaurukset ja kaikki tämmöset, niin on edelleen semmosia niinku rakennuspalikoita, mistä muut on tehty. Eli jos me löydetään, mitä sitä kiinnostaa ja mitä se rakastaa, niin mä uskon, että niistä tulee niitä sen intohimoja sitten aikuisena. Ja näähän on siis ihan meidän omia pohdintoja ja veikkauksia. Ei sillä oikeastaan mitään väliä, että miltä se vauva tulee näyttämään ulkonäöllisesti tai minkälainen se on luonteeltaan. Ihan sama, mitä sieltä tulee ja mikä sieltä tulee. Mä rakastan sitä jo nyt ihan sika paljon. Mm. Ja veikkaan, että mä alan itkeä ihan hirveästi siellä synnytyksessä. Vähänkin kun ajattelen nyt sitä babyitä, vähänkin jos mun ajatukset vaan karkaa johonkin baby-juttuun, niin alkaa vähän tunteilemaan. Sä oot tunteekas ihminen. Mä olen hyvin rakas, mutta heikko. Semmonen vauva, kohta se tulee. Jos tykkäsitte meidän videosta, muistakaa painaa tykkää, laittakaa kanava tilaukseen ja jakakaa ikilomalla kanava kavereille. Äkä menkö minne? Tulee loppu kevennys. No niin, hyvin. Mitäs täällä on? Josefina kysyy, että voitteko te joskus tehdä sen videon, missä teette DNA-testin, eli sen testin, että minkä maalaisia olette? Mistäs me semmonen revitään? En mä tiedä. Vähän se olisi mielenkiintoista. Että tiedät sä esimerkiksi itsekään, mistä sä oot kotoisin. Mullahan varmaan aika värikäs tausta voisi ollakin, mutta mikä sun tausta on? Niin. Ja sit tiettäis, että mikä on pabyn tausta. Niin, tai että ennen kaikkea kun baby, kun sä katsot tätä 20 vuoden päästä, niin sä tulisit tietää, että ketä me oikeesti ollaan. Okei, Josefina, me selvitetään tää homma. Sitten me saatiin Snapissa ensimmäistä kertaa elässäni joku on piirtänyt mun feissin. Ja mun feissin. Niin. Minsku, kiitos. Nää no, ihani. Laitetaan ne tähän näkyviin, meidän kuvat. Kiitti, Minsku. Joo, toi oli tosi kiva. Muutkin voi piirtää meidän lärvejä, jos haluatte. Jos joku piirtäisi mut ratsastaa dinosauruksen selässä, niin se olisi very nice. Oikeesti, se olisi nice. Mä uskon. Jael Roininen. Ja voitteko lukea mun kommentin jossain vidillä? Tämä oli hassan. Okei, siinä kaikki tällä kertaa. Me lähtään nyt valokuvaamaan tätä mahaa. Vimpot mahakuvat. Hei hei!
Thank you.